Minä olen keski-ikäinen setämies, joten luulen olevani kokemusasiantuntija silloin, kun puhutaan naisten kahlitsemisesta. Nämä on tosiaan tällaiset erotiikkaliikkeestä hankitut, tämmöiset halpiskiinalaiset käsiraudat, jotka käytännössä ei ole edes lukkoja. Ja tässä on tämmöinen lukkorakennelma, missä riittää, että painaa millä tahansa tähän alaspäin, niin tämä aukeaa. Ja tämä tosiaan on semmoinen, että mä oon aukaissut tämän esimerkiksi hammasharjalla. Niin toisin sanoen tämä on tämmöinen hyvin, hyvin niin kuin keinotekoinen tekokahlehtiminen, mitä tehdään sen takia, että jotkut ihmiset haluavat sen jonkun fiiliksen ilman, että siihen liittyy oikeasti edes sitä, mikä liittyisi oikeisiin käsirautoihin. Ja tämä tämmöinen naisten kahlitseminen on tämmöinen hyvin yleinen tematiikka, ja siinä on vähän semmoinen ongelma, että paikotellen sitä voi olla vaikea tunnistaa, ja milloin se sitten on tämmöistä sukupuoleen käyvää, ja milloin se on ei riittävästi sukupuoleen käyvä. Ja tästä oli mun mielestä aika hauska keskustelu tässä, kun ajateltiin, että tämmöinen äitimyytti kahlitsee naisia. Ja tässä keskustelussa tosiaan nousi esiin nimenomaan se, että äitiys on sosiaalinen konstrukti. Ja jotkut sitten pahastuivat tästä ja sanoivat, että äitiys nyt jos jokin on, niin on biologinen tosiasia. Mikä tietenkin on luonnollista, koska tietyt ihmiset pullauttavat alapäästään toisia eläviä olentoja ja toiset eivät. Eli jos naisilla on kuukautiset, niin meillä miehillä on vain sperma. Ja nämä tämmöiset sukuelintoiminnot on hyvin erilaisia keskenään. Tietyt sukuelimet kykenevät tuottamaan jälkeläisiä nykyteknologialla. Tämä todennäköisesti tulee muuttumaan, mutta tähän on menty kuitenkin joka tapauksessa niin pitkälle, että ainakin tähän asti tämä, kuka lisääntyy ja kenen kehossa se kehittyy, eivät ole olleet kulttuurisia ja teknologisia kysymyksiä, vaan on ollut nimenomaan puhtaasti biologisia kysymyksiä. Ja eläimissäkin tietenkin sitten on näitä karhuemoja, jotka hoivaavat ja muuta vastaavaa sen lisäksi, että angstaavat maailmasta. Joka tapauksessa tämähän ei tarkoita sitä, että äitiys itsessään ei olisi tämmöinen kulttuurinen konstrukti, johon liittyy esimerkiksi tarinoita ja vaatimuksia. Ja tästä sitten keskusteltiinkin aika mukavasti tuossa evoluutiopsykologinen ihmiskuvaryhmässä, jossa lähtökohtana oli se, että sinne tultiin vähän pilkkaamaan feministejä, mutta sitten loppujen lopuksi paljastuikin, että itse asiassa evopsykologit ja feministit on yllättävän samanlaisia monissa asioissa, eli kumpikaan ei ajattele, että biologia säätää kaiken tai että kasvatus säätää kaiken. Ja esimerkiksi tämä äitimyytti voidaan ymmärtää sillä, että jos meillä on joku biologinen tosiasia, kuten esimerkiksi vaan naiset synnyttää, tai joku tämmöinen tilastollinen psykologinen tosiasia, jossa keskimääräisesti naiset ovat miehiä enemmän tämmöisiä äidillisiä ja hoivaavia, niin siitä nostetaan sitten tämmöinen narraatio, missä sanotaan, että naisten tulee jäädä kotiin, ja se sitten on tietenkin äitimyytti. Ja tässä niin kuin tavallaan suunnataan siihen, että se lapsen biologinen syntymä tietyn biologisen vanhemman alapäästä on biologinen tosiasia, mutta se, että kenen pitää hoitaa ja kenelle on äitiysvapaa ja kenelle on isyysvapaat ja mitä, niin ne on sitten kysymys erikseen. Ja selkeästi nämä on semmoisia, että näihin kulttuuri vaikuttaa paljonkin. Ja en mä oikein usko, että kukaan kiistääkään tätä, koska nykyajan konservatiivit on esimerkiksi vakaasti sitä mieltä, että meidän yhteiskunta vaarantuu ja perherakenne mullistuu kulttuurisista syistä. Ja se, että kulttuuriset syyt tuhoaa tämän tämmöisen ydinperheen, johtaa sitten hirveisiin katastrofeihin, mikä kertoo siitä, että aika erikoinen biologinen tosiasia ja vääjäämätön fakta, jota ei voi kiertää, jos se murtuu kulttuuri-ilmiöillä, kuten feminismillä. Ja tietenkin tässä on se, että tähän äitiyteen liittyy erinäköisiä näkemyksiä, ja ne voidaan liittää kahdenlaisiin. Periaatteessa on tämmöisiä äitien oikeuksia, ja sitten on äitien velvollisuuksia koskevia rajoitteita, jotka molemmat nousee tästä äitimyytistä. Ja ensimmäinen on tietenkin just se, että mitä on pitkän aikaa purettukin, eli aikaisemmin naiset on oletusarvoisesti olleet semmoisia, että he eivät ole menneet työelämään. Ja se olikin sitten pitkään taas silleen, että naisia haluttiin sinne työelämään, mutta nyt on jännä juttu itse asiassa, että nyt kun rupeaa olemaan tätä työvoima ylijäämä tai tämmöinen kohtaanto-ongelma, niin
aika monet oikeistolaiset ovat alkaneet menemään siihen suuntaan, että naisen paikka on kotona, mikä johtuu just siitä, että kun töitä on tarjolla vähemmälle määrälle ihmisiä, niin ajatellaan, että se jotenkin paikkautuu sillä, että osa jää kotiin, ja sitten tavallaan ei ole tämmöistä ongelmaa sen kanssa, että kuka työllistyy ja kuka ei. Siinä on tietysti ongelmana vaan se, että jotta tämä on mahdollista, niin sen yhden ihmisen, joka käy töissä, olisi tienattava rahat molempien elättämiseen. Ja nykyajan esimerkiksi lapsettomuusongelman takana aika monella on se, että jos sitä kysyy niiltä ihmisiltä, jotka vastustaa sitä, niin ne sanoo, että se johtuu vaan siitä, että ihmiset laiskasti viettää mukavaa aikaa kotona. Mutta sitten kun sä kysyt niiltä ihmisiltä, jotka on esimerkiksi lykännyt lasten hankkimista, jotka siis ihmisiä, jotka haluaa lapsia eikä ole hankkinut niitä, niin sieltä tulee vastaus, että ei me voida, kun meillä on opinnot kesken, että meillä on puolet työttömyyskorvauksesta, pitää odottaa vähintään 10 vuotta. Meidän alalla työvoimatilanne on sellainen, että mä en tiedä, onko mä 5 vuoden kuluttua töissä ja se lapsi on mulla 20 vuoden kuluttua. Ja tavallaan tämä on se pohja, että jos tämä tämmöinen äiti jää kotiin tilanne on fakta, niin sit palkat pitää niinku kaksinkertaistua vähintään. Ja se on se ongelma, koska tietenkään näillä yrityksillä ei ole varaa maksaa niitä, kun ne painii jo tällä hetkellä sen kanssa, että on kauhean vaikea kilpailla ulkomaisten yritysten kanssa, kun siellä ei jouduta maksamaan yhtä hyviä palkkoja. Ja se vaatisi sitten taas se, että jos palkat riittäisi, niin sitten kaiken pitäisi olla halvempaa jotenkin. Eli siis kaupasta kaikki asiat pitäisi yhtäkkiä saada puoleen hintaan. Ja niin kuin vuokrat ja vuokrakulut ja tällaiset niin kuin yhtäkkiä olisi puolet siitä, mitä ne nykyään on. Ja miten tämä sitten olisi mahdollista toteuttaa. Epäilen, että ei oikein mitenkään. Mutta joka tapauksessa nämä on selvästi merkkejä siitä, että onko äiti esimerkiksi työelämässä vai kotona, on kulttuurisia asioita. Ja niihin pyritään myös vaikuttamaan kulttuurisilla asioilla, ja näihin voi liittyä myyttejä. Ja näihin on usein liittynyt just se, että naisia, jotka on aikuisia, täysvaltaisia ihmisiä, on rajoitettu toimilta. Mutta sitten täällä on toinenkin puoli, ja tämä tulee semmoiselta feministiltä, joka kanssa mä juttelin. Hän on feministi ja äiti. Ja hän sanoi, että hänellä on vähän semmoinen, että kun häneltä kysytään näistä sukupuolirakenteista, niin hän mielellään nostaa esiin sen. Että hänellä on naisena tavallaan tosi helppoa, koska nyt kun hänellä on lapsi, niin yleisessä mielikuvassa hän ei voi tehdä juuri mitään enää hirveästi väärin. Eli häneltä ei enää vaadita mitään. Kun taas mies on sellainen, että mies joutuu tavallaan oikeuttamaan itsensä joka ikinen päivä. Ja se on tavallaan just se siitä äitimyytistä nouseva asia. Eli on ajateltu, että naisen kunnon naisen täydellinen rooli on se, että ensin hankkii puolison ja sitten hankkii lapsen ja sitten hoitaa ne lapset. Ja kun sä teet tämän, niin kukaan ei tule vaatimaan tai kyselemään sulta mitään. Mutta sitten jos sä et noudata näitä virallisia teitä, niin käy vähän niin kuin meillä on käynyt joissakin yhteyksissä. Eli ensin kysellään, että onko sulla puoliso siellä nurkan takana jotain, mikä on silleen, voi kyynele. Ja sitten kun se puoliso on, ja sitten sä oot silleen, nyt sä oot perustanut perheen, niin sitten joku tulee sanoa, että milloin te perustatte perheen, kun sä oot silleen, että mä luulin, että mä oon tehnyt sen just, niin se tarkoittaakin sitä, että pitäisi niinku tämmöisiä geneettisiä puolikloneja köpöttää lattioilla. Ja tavallaan se velvollisuus tehdä tietyt asiat on naisilla ja miehillä erilaisia, ja äitimyytti tavallaan liittyy näihin aika vahvasti. Ja tämän tämmöisen äitivelvollisuusjutun kääntöpuoli on se, että se on itse asiassa uhka lasten hyvinvoinnille, koska jos sulla on äiti, joka käyttää ylipaljon kasvatuksellista väkivaltaa, niin sitä katsotaan sormien välistä, koska ajatellaan, että äidit on luonnostaan ja biologisesti äidillisiä, josta johtuu se, että ne ovat täydellisiä vanhempia tai parempia vanhempia tai vähintään hyviä vanhempia, vähän niin kuin automaattisesti. Ja tämä menee jopa niin pitkälle, että jos sulla on huono luonne äidiksi, ennen lisääntymistä sulle sanotaan, että nyt kun sulle tulee se lapsi, niin se lapsi muuttaa sut. Ja sitten jos se ei pidä paikkaansa, niin ketään ei kiinnosta. Ja tästä tulee sitten just se, että se äitillä voi olla huono luonne, se voi olla tosi epääidillinen just niillä samoilla perusteilla, millä nähdään, että joku nainen on keskimäärin äidillisempi kuin mies. Niin se tavallaan se ongelma kulminoituu niihin lapsiin, ja ne lapset siitä kärsii siitä äitimyytistä. Ja selkeästi siis tämmöisiä on olemassa siitä huolimatta, että on biologinen tosiasia, kuka lisääntyy ja kuka ei. Ja tämähän on muuten sinänsä mielenkiintoinen, että feministit on tässä hyvin sisäisesti koherentteja, toisin kuin feministikriitikot. Mä oon aina ihmetellyt näissä sukupuoltaan korjanneiden kohdalla sitä, miten yhtäällä samanaikaisesti ne selittää, että mikään leikkaus ei muuta naista mieheksi tai miestä naiseksi. Ja sitten samanaikaisesti ne on vaatimassa, että on ihan kauheita, jos mies synnyttää ja sen takia nämä
sukupuoliset täytyy tehdä hedelmättömiksi samanaikaisesti. Et onko ne nyt niitä naisia vai miehiä, päättäkää ensin keskenänne, rakentakaa argumenttina sen mukaan. Te ette voi heivata kahdella hevosella, jotka menee eri suuntia, olla samalla kunnioitettavia ihmisiä rationaalisine mielipiteineen. Valitkaa. Feministit taas on sitten enemmän silleen, että lisääntyköön, ketkä lisääntyy, ja tehköön kehollaan, mitä haluaa kukakin. Ja se on varsin sisäisesti koherenttia, vaikka joku sanoisi, että humpuukia. No tietysti humpuukia voi olla sekin, että teknologia jossain vaiheessa kykenee ihan hyvin tuottamaan ihmisiä, jotka kykenevät olemaan elinvoimaisia ilman, että siihen liittyy kohtua. Tämän teknologian kehittyminen voi mahdollistaa tulevaisuudessa, jopa lähitulevaisuudessa, hyvin jänniä asioita, joita 100 vuotta sitten pidettäisiin luonnottomana. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen juttu, tosiaan kun ruvetaan miettimään näitä äitimyyteen ja niiden määrittelyjä, niin näitä määrittelyjähän on hirveän paljon feministeillä. Ja tämä on tosi oleellinen osa niitä, ja tässähän oli vähän aikaa sitten tosiaan tämmöinen feministina, missä hän nimenomaan korosti sitä, että hänelle tämmöinen käsiteanalyysi on sama kuin maailman pelastaminen. Ja hänestä oli sen takia tosi oleellista, että esimerkiksi mansplainaukselle on virallinen määritelmä, joka siis tarkoittaa sitä, että sä mies selität asioita siinä vaiheessa, jos sä esimerkiksi meet johonkin tilaan ja sä vaan rupeat olettamaan, että toi on nainen, joten se ei ole asiantuntija. Ja silloin mies selittämisen riskiä ei ole, jos joku pyytää, että voisitko sä kertoa jonkun jutun. Mies selittämistä ei voi myöskään olla se, että sä haluat jutella jostain aiheesta ja kysyt, että haluaako joku jutella siitä aiheesta, ja ne haluaa jutella siitä sen kanssa. Sekään ei ole mies selittämistä, vaikka sä alkaisitkin sitten ego pätemään kuin mun blogikanavani. Samoin mies selittämistä ei ole se, että mä pidän tällaista kanavaa ja sitten tämän katsoo joku nainen ja se on mun kanssa erimielinen. Se ei ole vielä itse mies selittämistä. Mies selittämistä on just se, että sä oletat, että tyyppi ei osaa, koska se on nainen. Ja se saattaa johtaa just sellaisiin tilanteisiin, missä joku kouluttamaton tyyppi haluaa puhua kvanttifysiikasta ja opettaa sitä jollekin tyypille, joka on kvanttifysiikan professori. Ja sen tavallaan se on tämän auktoriteetin tunnustamisen ongelma, mikä muistuttaa itse asiassa rasismiin liittyviä teemoja jossain määrin. Eli rasismissahan on tunnetusti just semmoisia juttuja, että esimerkiksi yksi mun tämmöinen Facebook-kaverini oli silleen, että hänen äitinsä aina fantasioi siitä, että kun hän on johtotehtävissä, niin hänelle aika monesti sitten, kun hän menee johonkin uuteen paikkaan, jossa sitä ei tiedetä, niin hänen usein oletetaan, että hän on joku kyökkiemäntä tai joku muu vastaava, että sille saattaa antaa teetilauksia. Ja hänen onkin tehnyt mieli se, että hän toteuttaisi ne teetilaukset, ja sitten jos joku olisi tosi epäkohtelias, niin sitten se vaan aloittaisi sen kokouksen sillä, että ilmoittaisi olevansa se kaikista korkein pomo, ja sitten se antaisi potkut niille häijyille tyypeille. No, tätä ei tietysti saa tehdä, mutta tämmöisellä voi fantasioida. Ja nämä on just tämmöisiä rotuun liittyviä ennakkokäsityksiä, jotka sitten vaikuttaa siihen, miten sä kohtelet muita ihmisiä. Ja just se, että sä oletat sukupuolen perusteella muita asioita, on esimerkiksi tämän miesselittämisen ongelma. Ja on ihan hyvä, että tämmöiset miesselittämiset siis määritellään, koska niissä on selkeästi just se, että joku menee huoneeseen, ja sille ei olekaan väliä, että mitä sä osaat, vaan sillä, että sun oletetaan, että sä et osaa mitään, koska sä oot nainen. Tämä on oleellinen juttu, koska aina kun me törmätään siihen keskusteluun, missä tyyppi sanoo, että pätevin valittiin, niin siinä tavallaan korostuu se, että me ollaan tasa-arvoisia, me vaan valitaan useammin miehiä kuin naisia, koska pätevin valitaan ja miehet on keskimääräisesti useammin päteviä. Hyvin mielenkiintoinen tematiikka, koska tässä tavallaan, tämä voi pitää paikkansa, mutta jos se on hyväksyttävä tieteellinen teoria, se pitäisi voida falsifioida jollain vastaesimerkillä. Ja valitettavasti tässä nousee esiin just se, että ne on päteviä, koska ne on valittu. Ja tässä on tavallaan just se tematiikka, että kun ne naiset oletetaan epäpätevimmiksi ja sitten sen jälkeen valitaan ne, jotka koetaan pätevimmiksi, niin kyllähän siihen voi liittyä sukupuolista sortoa paljonkin. Ja tavallaan tämmöinen näkemys pitäisi voida sieltä sitten ampua pois. Koska jos sulla on semmoinen väite, että pätevi valitaan, niin silloin sulla pitää tavallaan tämän teorian tueksi olla jotain materiaalia. Se vaatii esimerkiksi just tämmöisten rakenteiden falsifiointimahdollisuuden jotenkin. Tämä asenne tavallaan on se, mikä on esimerkiksi tässä mansplainaamisen takana se ongelma. Mutta paraneeko maailma sillä, että sä luot tämän määrittelyn? Kyllä ja ei. Siis määritelmäthän on määritelmä sisältöjään, eikä mitään muuta. Sanat on vaan sanoja, ja se sana on pelkkä symboli, joka tarkoittaa sitä, että ei ole mitään objektiivista määritelmää esimerkiksi äitiydelle, vaan aina kun sä puhut äidistä,
niin sun omassa lauseessa on lauserakenne, jossa sä käytät sanaa, ja sen sanan taakse sinä viestijänä olet päättänyt jonkin sisällön. Eli kukaan toinen ei voi sanoa sulle, että jos sä puhut äitiydestä, että puhutko sä biologisesta äitiydestä, joka näyttäytyy ihmisillä sillä, että ne synnyttää synnytyssalissa. Vai puhutko sä äitiydestä siinä, että naisen paikka on kotona? Että onko se tämä tämmöinen kulttuurisia systeemeitä sisällä pitävä kokonaisuus, jossa on biologia ja roolit ja normit ja pakotteet? Vai onko se pelkästään biologiaa, vai onko se pelkästään näitä käyttäytymispiirteitä, jotka on kulttuurisia? Sinä lausujana tiedät, mitä sä tarkoitat sen, joka tarkoittaa sitä, että joku toinen tulee määrittelemään sun termit uudella tavalla, he olkiukottaa sua. Se on lähtökohtaisesti näin aina. Jos sä olet määritellyt termin jotenkin, niin sitten mut eivät saa tunkea omia määritelmäsisältöjä niihin sun käyttämien sanojen sisälle, koska sinä tietenkin tiedät, mitä sinä olet tarkoittanut, kun sinä olet sanonut jonkin asian. Kääntöpuolena sulta voidaan aina vaatia näitä määrittelyjä. Mitä sä tarkoitat, kun sä käytät tätä ja tätä termiä? Se on monesti tosi ärsyttävää, koska sitä joutuu tekemään aika paljon. Mutta se on kuitenkin joka tapauksessa jotain, joka on hyvää ja ihanteellista tehdä. Ja sä et tavallaan voi sanoa, että määrittelepä mulle nyt se äitiys, kun se kysymys on useimmiten siitä, että ei mitä äitiys on, vaan mitä hittoa sä tarkoitat, kun sä sanot tämän asian, mitä sä ajat takaa, kun sä sanot tämän asian. Ja tavallaan tämä tämmöinen tältä asialta älyllinen laiskuus ja sen työvelvoitteen siirtäminen ulospäin on tietysti ihan pelleä, ja kukaan täysjärkinen ihminen, joka on kunnioituksemme arvoinen, ei tee tätä lähtökohtaisesti, muuta kuin silloin, kun on liian laiska. Ja tämä tavallaan nousee just siihen, että kun meillä nyt sit on tämmöinen termeillä huseeraava kaveri, niin feminismin ongelmahan ei ole se, että heillä on tarkasti määritellyt termit, vaan se, että niitä termejä on tosi paljon, ja ne vaan niin kuin olettaa, että kaikki osaa ne koko ajan. Ja tästähän hyvä esimerkki on esimerkiksi tämä Facebook-toilailuja kuvaaviin sivustoihin päätynyt ketju, jossa on tämä keskustelu siitä, missä rennossa feministiryhmässä keskustellaan rasismista. Joku tulee sanomaan, että voidaanhan valkoihoisiakin kohdella rasistisesti, koska heitä voidaan katsoa karsaasti rotuoletusten perusteella. Ja tähän vastineeksi on, että ei voida, että rasismi on rakenteellista. Ja koska valkoiset on valta-asemassa, niin sitten yhtäkkiä se tarkoittaa sitä, että valkoisia kohtaan ei voida olla rasistisia. Ja tästä sitten väännetään tosi pitkään ja niitä potkuja tulee silleen näin. Ja tämähän on sen koko sen ihmettelyn aihe justiinsa. Joku sanoo, että minun mielestä rasismi voi kohdistua myös valkoihosiin, niin se on suorat furut ja se on niin kuin vaitspeleinaamista. Ja se on silleen niin kuin näin. Tietysti nostaa esiin se ongelma, että monesti ihan mansplainaamista voidaan saada siitä, että joku tulee sanomaan sulle, että sulla on etuoikeuksia, että sä oot sellainen joku kakeputkimies, joka työskentelee köyhyysrajan alapuolella ilman vaimoa, ja sä oot silleen, jaa, mitä etuoikeuksia, mä maistan paskaa mun työssäni joka ikinen päivä. Ja tavallaan tämä on se juttu. Ja tavallaan tämän kokemuksen kun palauttaa, niin se on mansplainingia. Mikä tietysti ei ole sen mansplainingin virallisen määritelmän mukaista, mutta se on tällainen epävirallinen käytäntö, johon saattaa silti törmätä. Ja tämä tavallaan tämä todellisuus, joka elää täällä näiden määritelmien ulkopuolella, on asia yksi. Ja asia toinen on se, että näistä käsitteistä on luotu tämmöinen verkosto, jossa oletetaan, että on olemassa vain yksi ja vain yksi määritelmä, jota saa käyttää kaikissa yhteyksissä. Eli ei tajuta sitä, että termeillä voi olla eri määritelmäsisältöjä. Mikä on just se sama ongelma, mikä on niillä, jotka sanoo, että feministit väittää, että äitiys on kulttuurista eikä lainkaan biologista, niin nämä ääliöt luulee, että on yksi äitiyden määritelmä, ja vaan heidän ja vaan tämä yksi on jotain, josta sä voit tarkoittaa järkevänä ihmisenä, kun sä puhut äidistä. Mikä on silleen, tämä feministipuolen ongelma on se täsmälleen sama, eli heilläkin on tämä yhden määritelmän ongelma. Mikä itse asiassa kulminoituu, kun sä katsot tarkasti sen keskusteluketjun, missä niitä fuduja tulee, niin siellä on se, että valkoisten kokema syrjintä ei ole rasismia, vaan sortoa. Eli toisin sanoen valkoisia voidaan sortaa, mutta valkoisille ei voida olla rasisteja, jolloin se epäkelpo kohtelu, jolle pitää tehdä jotain, on mahdollista, mutta sillä on luultu tällainen oma käsiteavaruus. Ja sitten, jos sä et tiedosta tätä ja tiedä, että nämä termit on määritelty tälleen, niin fudut. Joo, tämä ei ole kauhean hyvä alku minkäännäköiselle hedelmälliselle keskustelulle. Ja tämä itse asiassa on se, mikä mun mielestä muistuttaa näissä feminismiryhmissä tosi vakavasti tämmöistä uskonnollista
ryhmä. Eli kun sä puhut uskonnollisista kulteista, niin nehän luo omia käsitteitä. Ja sitten sun on noudatettava niitä aika tarkasti. Ja se tarkoittaa sitä, että sun on oikeasti tosi tosi vaikea soluttautua sinne minä muuna, kun jonain tällaisena olen kiinnostunut teidän uskonnasta tyyppinä. Koska siellä on oikeasti se, että jos joku kertoo sulle, että pyhän hengen voima on väkevänä hänen päällään, niin joka ikisellä sanalla näillä on oma merkitys, ja se, että se on väkevänä se voima, niin siinä on tietty teologinen merkitys näille ihmisille, ja ulkopuolinen ei voi sitä arvata. Sun täytyy kuitenkin käyttää niitä oikein. Ja tätä kautta ne hyvin helposti kykenee tunnistamaan, että aha, sä väität, että sä oot ollut 10 vuotta mukana porukassa, mutta miten sä et tiedä, että mitä tämä väkevänä oleminen tarkoittaa. Ja tämä tavallaan on just se, mikä tekee feminismistä tosi ongelmallista. Eli siellä on näitä määrittelyjä, joita on paljon, ja sitten niistä ei suosta keskustelemaan yhtään, ja sitten niitä ei oikeastaan edes avata initiaateille tai muillekaan. Tokihan mä ymmärrän sen, että se on turhauttavaa, koska niitä samoja sanoja joutuu varmasti selittämään koko ajan. Ja mäkin olen ihan oikeasti törmännyt siis tällä viikolla siihen esimerkiksi, että sen sijaan, että oletaisi argumentoitu, että miten mansplainaaminen on huono käsite ja epätosi käsite, niin on argumentoitu siitä, miten tämä asia nostanut feministi on läski. Mikä on silleen, että sille ei pitäisi olla mitään merkitystä. Ja sitten kun mä tenttasin tästä, niin itse asiassa tämä tyyppi jatkoi sen silleen, että hänen mielestään tässä tapauksessa tämä ulkonäkökysymyskin on relevantti. Eli toisin sanoen, että feministi on läski, kun se kertoo sen, että sille vielä yleistyi siihen muotoon, että kaikki feministit on läskejä, mikä on tosi erikoinen ajatus, koska ne feministit, joiden parissa mä oon toiminut, niin ne on yleisesti ottaen olleet, paitsi eivät puutteessa, niin ne on myöskin yleisesti ottaen ollut aika hoikkia ja sporttisia ja muita vastaavia, mikä siis johtuu siitä, että törmään ihmisiin, jotka on keskivertoa paremmassa fyysisessä kunnossa, jolloin tietysti kaikki mun tapaamat feministit tietysti on niin kuin tietynlaisia, mutta tavallaan tässä tällä feministit on kaikki läskejä systeemissähän tässä mennään just siihen, että feministillä taitaa olla aika vahva pohja, koska ne sanoo, että neitä kohdellaan sukupuolen ja ulkonäön eikä osaamisen mukaan. Eli heidän argumenttejaan ei kumota argumentteina joka ikinen kerta, vaan sen sijaan mennään siihen, että ne on naisia feministejä ja ne ei ole saanut tarpeeksi munaa. Ja tähän liittyy se, että jos nainen tai feministi valittaa, niin se on silleen, että hiekkapillu, hiekkapillu. Se on se klassinen semmoinen, että se tulee vaan se, että oliko hiekkaa pillus. Ja se on semmoinen klassikko. Ja tämähän on just se, että niin kuin, mitä? Että nämä samat ihmiset on silleen, että he valittaa ja heillä on sananvapauden antama oikeus olla poliittisesti epäkorrekti, vaikka se häiritsee muita ihmisiä. Ja ihan samalla tavalla voidaan sanoa, että jos nainen sanoo, että hän ei halua, että häntä kohdellaan hänen sukupuolensa vuoksi näin, niin hän saa sen kyllä sanoa. Ja valitettavasti Suomen yhteiskunta on semmoinen, että jos joku häiritsee sua fyysisesti, niin sä et saa vaan tintata sitä turpaan. Laki kieltää, sä saat pahoinpitelystä oikeudessa, jolloin sun täytyy käyttää näitä tämmöisiä suullisia keinoja. Ja tästähän tulee tämmöinen Trump-kehä. Eli Trump ensin tulee häiritsemään ja ärsyttämään naisia ja häiritsee niiden rauhaa. Siis toisin sanoen, hänellä paitsi on oikeus sanoa asioita, niin niillä naisilla olisi myöskin velvollisuus kuunnella ja reagoida siihen tietyllä tavalla. Ja sitten kun nämä naiset eivät saa häntä tintata turpaan ja sitten he suuttuvat siitä, niin siitä sitten palautetaan silleen, että hehe, että et ole saanut tarpeeksi seksiä, että mulla olisi tarjolla. Ja sitten he on tavallaan mukamas lääke siihen omaan tarjoamansa ongelmaan, jota ei olisi olemassa ilman heiltä. Tähän rupeaa kuulostamaan ihan kristiuskolta. Kristiusko pelastaa sut synniltä ja synniaikaa saamalta ikuiselta kadotukselta, jotka on konseptia, jota ei ole olemassa ilman uskontoa. Me pelastetaan sut joltain, jota sä et edes niin kuin osaisi pelätä ilman meitä, silleen way to go, ei kauhean hyvin mene teilläkään. Ja tämähän kaikki tavallaan kulminoituu siihen, että jos me ruvetaan miettimään oikeasti biologisia tosiasioita, niin esimerkiksi on ihan selvää, että useampi nainen on keskimäärin tietynlaisempi kuin mies taas ei. Ja se on semmoinen, että se näkyy niissä käyrissä, on se biologista tai kasvatuksellista, who cares, ne erot on tosiasia. Siellä on kuitenkin varianssia, se on myöskin tosiasia. Ja mikä näissä on mielenkiintoisinta on se, että ei ihmisissä ole sellaista ominaisuutta, joka olisi selkeästi semmoinen, että kaikki miehet olisivat esimerkiksi semmoisia, että ne nostaisi 1500 kiloa, kun naiset nostaisivat vain 30. Ne erot ei ole koskaan tällaisia. Eli ne on aika lähellä toisiaan ne erot itse asiassa kaikissa asioissa. Ja tällaisissa ominaisuuksissa on yksi jännä piirre.
ne ei kuvaa keskivertoa suunnilleen yhtään. Niillä on niiden selitysarvo normaalitapauksissa, se on hyvin mitätön. Ja se on vaan siitä, että miten Gaussin käyrän matemaattiset ominaisuudet on. Eli kun meillä on pieniä eroja keskiarvossa, niin se mitä se selittää on ne ääripäät. Ja silloin voidaan esimerkiksi nähdä, että naisten psykologiset ominaisuudet takaisin, jos mietitään supervanhempia, niin niistä suuri enemmistö on naisia. Samoin jos mietitään niitä, jotka nostaa kaikista eniten painoja, niin ne on suurin osa miehiä. Samoin voidaan ajatella, koska miehissä on tämä aggressiotaipumus ja muu vastaava, niin me voidaan löytää semmoinen, että se löytyy sieltä ääripäästä, jotka on suuret rikolliset. Mutta ei tämä silti tarkoita sitä, että miehet olisivat jotenkin biologisesti rikollisia. Se selittää sitä keskiarvoa todella huonosti. Ja tähän näkyy esimerkiksi, jos me ruotetaan tämmöinen ajatus siitä, että miesten kuuluu mennä armeijaan, koska he ovat keskimäärin vahvempia kuin naiset. Niin tämä on hyödyllinen siinä vaiheessa, jos me etsitään jotain 1% eliittiä. Siinä vaiheessa meidän kannattaa vaan silleen, että niitä naisia on niin harvassa, että niitä tuskin tulee yhtään kappaletta. Mutta sitten jos se koskee koko sukupuolta, ja sitten me oletetaan, että täällä on vaikka puolessa välissä tasan se raja, että se keskivertovoimakkuus ei yksinkertaisesti ole sellainen, että se pärjää. Ja se tarkoittaa sitä, että melkein 1/4 kärsii tässä tilanteessa. Eli se on ne miehet. Naisista kukaan ei kärsi, miehistä, miehiä on 50% ja miehistä kärsii se melkein 50%. Se koskee 1/4. Ja jos me tehtäisiin tämä sama kuntotestillä, niin sinne tulisi melkein sama määrä naisia kuin miehiä. Ja se siinä systeemissä kukaan ei kärsisi, mikä on se viesti. Eli kun me puhutaan tämmöisistä Gaussin käyrässä olevista ominaisuuksista, ei tarkastella ääripäitä, niin oikea testi ei ole keskiarvo. Sä et katso sukupuolta, joka korreloi sen kanssa, koska se korrelointi on heikkoa. Sen sijaan sä katot suoraan sitä mitattavaa ominaisuutta, ja sä pistät armeijan esimerkiksi kuntotestiin, jos se argumentti on, että koska miehet on vahvempia. Sä voit laittaa sen kuntotestin saman tien sisäänpääsyvaatimukseksi siinä vaiheessa. Asiat on tavallaan aika yksinkertaisia. Ja kun sä tajuat, että tämän biologian päälle sulla on joku narraatio, missä se keskiarvo oikeuttaa jotain, että se matemaattisesti ei oikeastaan edes niin kuin kauhean vahvasti perustele, niin me ruvetaan tajuamaan, että joo, itse asiassa meillä on myöskin miesmyyttejä ja kaikkia muita vastaavia sotilasmyyttejä, jotka sitten ei kauhean hyvin pidä paikkaansa suurimmalle osalle miehistä. Ja nämä on tietysti kulttuurisia asioita siitä huolimatta, että miehet ovat biologisesti keskimäärin vahvempia kuin naiset taseivat.